Ajat on kovat niinku reillä. Meidänkin liksat tuli pieninä seteleinä. Aika monta kilsaa reissas. En näkis yhtä usein massi ku Ray Charles. Ajat on kovat niinku reillä. Meidänkin liksat tuli pieninä seteleinä. Aika monta bitti leikkas. Kun näki yhtä usein massi ku Ray Charles. Ajat on kovempi siis, vaikkana Helsinki 77 Poverty Hills. Niinkö Timo, taho pois ku en ees nauti. Mulla paljailla niinkö paviaanit on perse auki. Mut taidan passaa sen nukutuslääkärin. On tyytyväinen ettei se apina pääs elintaso näkee. Se niiden betonin helvetti ja alkoi muistuttaa erehdyttävästi jakomäkeen. Joona vissiin niille löytyi sympatiaa. Nehän ei sorru alkoholismiin. Eikä niitä tarvitse opettaa sarihoivaan. Nehän voi vaan siis pyörästä sille Ilkalle siitä, mikä oli löytynyt sieltä. Tai siis mä kysyin sitä siltä, että onko se jo valmis. Ja oli ne laittanut sitä tai ottanut siitä mitä kaikki osat irti ja nyt pitää raaputtaa maalit pois sieltä. Ja ajat on kovat niinku reillä. Meidänkin liksat tuli pieninä seteleinä. Aika monta kilsaa reissas. En näkis yhtä usein massi ku Ray Charles. Ajat on kovat niinku reillä. Meidänkin liksat tuli pieninä seteleinä. Aika monta bitti leikkas. Näki yhtä usein massi ku Ray Charles. Hyvästä perheestä kato perhe oli hyvä. Vaikkei niillä ollut hynää, mulle syytää. Rikkonaisesta perheestä, mutten on rikki. Rakkaus riitti, kesti monta vikadikkiä. Tsekkaa mutsi, ilman käsiä. Täys vauhti päällä, vaikka horjukin välillä. Enpä välitä, kyllä tää kaikki tästä. Yks huoli vähemmän ku ohituseen käspää. Keikkaliksat maanantaina kauppaa. Viikon ruuat kaappiin, loput hupuloin. Kapakka, casual pummi. Ei joka päivä penkkari. Adidakset roski, ostin uudet lenkkarit. Superfly, niinku Ron O'Neill. Vähän tyytyväinen syvä itä homie. Ajat oli kovat niinku reillä. Valtan nyki kulmenta kolikoina senteinä. Vieläkään enkeli, sen joutu tote. Onneks kaveri tuntee yläkerrasta poke. Ei ne lokki poika suoraan kadotuksen ristan. Kumota rudia miskaa, hoitaa nimen listaa. Ajat on kovat. no niin, Team Tohelo ja Torvelo taas reissussa. Nyt on käynyt siis niin, että oli tarkoitus lähteä autolla tonne rantaan ja auto ei ollutkaan siinä, missä se eilen parkkeerattiin. Ja nyt tälle nuoren tulkin avustuksella saatiin selville, että se oli väärin parkkeerattu ja viety poliisiasemalle. Tai ehkä jonnekin sairaalalle. Joo. Ne olemme nyt Matkalla bussilla. Onneksi on myös ystävällisiä ihmisiä, mutta tämä kielimuuri tietysti saattaa vähän haitata toimintaa. Katsotaan miten käy. Parkkikauppa. Tilannepäivitys. On sellainen, että olemme nyt täällä vaatekaupassa yksi englannin kielen taitoinen nainen tyttö auttaa meitä. Hänen poikastössä on poliisi, joka toivottavasti pystyy selvittämään meille, missä meidän auto on. Viimeisimmän tiedon mukaan hän sanoi, että menkää poliisiasemalle, jossa he todennäköisesti toteavat, että teidän autonne on varastettu. Toivottavasti tämä ei ole todenmukainen tilanne. Toivottavasti kyseessä on kielimuuri. Jep. Tilannepäivitys. On seuraavanlainen, että meidän automme ei ole varastettu. Onneksi. Kiitos. Mutta nyt meillä on taksi tilattu, joka tulee hakemaan meidät sellaiseen paikkaan, missä tällaisia väärin parkkeerattuja autoja säilytetään. Ja voidaan vain sanoa, että tuli vähän kallis parkkipaikka. 135 €. Älä parkkeeraa Espanjassa päälle. Olemme autossa, omassa autossa.
3. päivä Santanderissa on herätys, aamupala, tunnin surffi, seuralle, kumivene veteen, merkit valmiiksi, vene kuntoon, trimmien mittata, nyt päivän toinen kahvi, vähän kofeiinia ja vesille. Vihdoinkin vesille. Ja uuden valmentajan kanssa. Siistiä.